Huuha meni ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tultiin kaverin kanssa kirjonlohipilkille. Vuosisadan myrsky oli tänä päivänä ja meinattiin, että isolle vedelle ei kyllä lähetä. Että siellä saa pitää piposta ja lähtee haalarikin päältä varmaan tuulen mukaan. Niin se tuulee täälläkin, mutta tiedettiin, että tää on vähän tämmönen suojaisempi paikka. Niin ajateltiin, että tullaan kokeilemaan, jos täällä ei ihan niin kovasti tuulisi. Mutta joo, ei mitään, otettiin 6 tunnin lupa ja koitetaan pilkkiä kiintiö täyteen, niin päästään punalihaseen käsiksi. Koitetaan taas kuvailla jotakin ja mä yritän nyt laitoin tuohon kameran kuvailemaan vähän luotainta, niin jos sitä jotain tapahtumaa tulee, niin olisi kiva katsella sitten niitä siitä. Ja nyt on tosiaan muuten vähän kalustoa päivitetty, tietokonetta ja kameraa, että saadaan entistä laadukkaampaa kuvaa. Nythän ei ole tietenkään hirveä valosaa vielä, mutta jatkossa tulee 4K-materiaalia, niin joskus olisi kivempi katsella. Tuskin se korvaa laatua, mutta no niin kuin sisällön laatua, mutta ainakin mukavampi sitten katsella. Ei mitään. Alkupuheet oli tässä, ruvetaan hommiin. Joku möyräsi tuolla pohjassa. Ei se ollut kiinnostunut. Tässä on jäällä mennyt iso jalka. En tiedä näkyisikö se siitä, mutta omaan kenkään verraten niin aika iso tassu. Otetaan vähän aamupalaa ja pilkitellään. Muutama kala on käynyt tuossa kattelemassa, mutta mitähän me ollaan oltu? Puolisen tuntia ehkä. Ollaanko oltu? Vajaa puolinen. Mutta joo, kyllä se tästä. Kävi oikein kalastuksen valvoja kyselemässä lupia. Ei ole pitkään aikaa kyselty missään lupia. Se on hyvä juttu, että kysellään. Joo. Ei ole mitään nyt ollut tapahtumaa tässä. Mitähän me ollaan nyt oltu? 1,5 tuntia suurin piirtein. No kaveri on tuolla vähän nyt kauempana, että en ihan nyt näe, että onko sillä jotain käynyt, mutta muutama kala on tosiaan jo näkynyt, mutta ei sen kummempaa. Tuuli on raju, että keli on kirkas, että aurinko alkaa varmaan ihan näillä näppäimillä tonne puiden latvoihin jo vähän sarastaa, mutta ei se mitään. Nyt voitais syödä taas aamupala numero 2 ja sitten taas odotellaan. Joo, nyt alkoikin mukavasti aurinko paistamaan. Tulin tuolta varjon puolelta tähän aurinkoon, kävin tekemässä jo vähän aiemmin reijät ja katsoin, että se aurinko kääntyy tänne, niin kaverilla oli jo kala kiinni tossa. Mutta joo, joskus ne aktivoituu tästä, kun aurinko alkaa paistelemaan. Vähän kaurapatukkaa nassuu. Mulla on herkkulakko päällä, tai karkkilakko, mutta tää melkein menee karkkipatukasta. Jumalauta, tää oli kaverin kuppi, eikö ollut? Oo. Siinähän luki siinä pullo. Mitä siinä luki? Eikö tos lukee? Sisältää kaverikupin. Aika mukavaa. Nyt kaadat tonne luotaimeen noin kaakaat. Kiitos. Oho.
En tiedä paloko suu vai ei, mutta otin aika rehvakkaasti, niin olikin... Mä sanoin, että se pitää lämpimellä tää tehdä. Olikin tavallaan niinku lämmintä sitten kumminkin. Oho. Mitä tää on? Minttukaakao ilman viinaa. Niin. Mitäs tällaisella tekee? En mä tiedä, mä tykkään minttukaakao. Mä oikeastaan taas en tykkää niinku mintun mausta. En mä niinku jotkut Marianne karkittaa jotenkin. En tiedä. Paremman puutteessahan niitä syö, mutta en varsinaisesti välitä niistä. Joo. Mutta eikä minttuviinakaan oikein ole koskaan ollut mikään favoritti. Jos on aivan pakkas kylmää, niin sitten siitä voi laskettelurinteessä ottaa kyllä ihan hyvällä mielin, mutta ei jotenkin. Mutta itse asiassa tää on kyllä oikeastaan yllättävän hyvä. Tää ei ole niin kovin minttunen. Mä teen sen vähän mielempänä. Joo. Minä en ole nähnyt, kun oikeesti varmaan 2 kalaa on ehkä mennyt tosta kaijun ali. Toi kävi pyörähtää siinä pikkusalle metrin ja sit mä nostin siihen. Joo. Kysähti kiinni sen verran vaan näin, että se tuossa avannossa kävi pyörähtää, otti 2-3 potkua. Joo. Tossa niinku jääkanne alla viimeksi oli. Tai silloin kun oli, niin ne oli kaikki tapahtumat tosta jääkanne alta. Joo. Oi. Oli hyvän kokuun. Se lähti tossa ihan reijällä varmaan irti. No tossa se oli kaikuanturissa. Mä en pystynyt antaa sille yhtään löysää, kun se oli siinä kaikuanturissakin. Ai niin, se sotkeutui siihen. No toi kaikuanturi oli täällä. Niin. Ai. Kun se oli hyvän kokoinen, se oli kuin 13 kiloa. Se oli semmonen, että se just mahtuu tosta reijästä. Joo. I'm so sorry. Kello rupee lähentelee 2, niin aurinko alkaa mennä tonne puiden taakse piiloon. Vielä on vähän paistaa aurinko tähän jäälle, niin pilkin näitä auringonpaistekohtia. Ja nyt ei auta kun toivoo, että sillä on jonkunnäköinen niin sanotusti iltasyönti tässä. Vähän kun hämärtyy, niin kaverilla on ollut niin pari kalaa kiinni ja
Itellä ei mitään muuta tapahtumia kuin muutamia kaloja käynyt tuossa katsomassa pilkkiä. Mutta joo, ei mitään. Yritetään vielä, syödään ainakin eväät loppuun tässä. Ja katellaan sitten kotiin lähtöä. Täytyy käydä ne madekoukut kokemassa tänään vielä. Siinähän meillä onkin mielenkiintoinen homma. Miten se tulisi? Joo. Onneksi olkoon. Vittu, tätä mä oon jahdannut muutama tunnin. Ihan hyvän kokoinen. Tämmönen, mä sain viimeksi, oli ihan semmonen pieni ja on tääkin aika tumma, mutta tää on ihan eri luokkaa. No hyvä. Hyvä, että jotain tapahtuu. Miten nyt paikoillaan edes? Mihinkä otti? Oho. Jigi. Katoppa siihen ahveen jigi. Kyllä se nyt joo. Tohon noin, ne on nyt 2 käynyt hanaka. Tuo hetken aikaa katteli to. Ja sitten naka. Nättiä. Aika hyvin kiinni. Toi kauaa kyllä to rimpuilu, että se tuli suoraan tohon avannon kulmalle. Ja Sä nykäsit ylös sen siimasta. Joo. Niin kato vaan, että se on suorana ja... Joo. No hyvä. Kirilohan ryökälehän se. Saamamiehet on erikseen. Mä näin präänin TikTokiin, kun mä rupesin kattelemaan, että mitä vittua tuohon näkyy luotaan jos joku, että pitäisikö alkaa niinku kalastaa. Joo. TikTok-kala. Täytyy tulla kalastaa, Mikä? mä tuun hakee tuosta puuta, niin mä vedän. Eikö miehellä ole puukko? Ei vittu, mä saan jo siis sen pakkalla, ettei miehellä ole puukkoa, mutta... On siinäkin kalamies. Niin. Vihdit mulle. No onhan sulla kaira, onhan siinä terät. Voin tänne sillä sen verestä. Vähän vittumaan. Miten se nyt ottaa? Kuule, käydäänkin kotimatkalla ostaa sulle puukko. Käydään syömässä jossain, niin käydään. Mutta mä nyt just... Tiskaat sen sitten hyvin. Mä tiskaan. Hyvä. Se on vähän tummempaa, kun se on noin pohoi. Oho. Tämähän on vähän styrkkempaa, joo. En tiedä, jos ei oo hyvää, niin ei. Onks tää vielä kuuma? Onks tää vielä kuuma? Kokeile varmaan. No on aika kuumaa vielä. Hyvä on termari. Ei kiinnosta. Hauki se oli. Niin oli hauki. Kyllä siellä kävi kala. Kävi katteleen, mutta ei kiinnosta. Ei voi minkä. Ei. Ei vitsi, kävi ihan tossa pilkis kiinni nyt. Joo. Se oli jo niinku lähempänä kuin kertaakaan tänään. Se on jo kaksi kalaa hylännyt tässä ihan pienen ajan sisään. Ei se meinaa antaa sitä kalaa minulle. No. Eiköhän me startata tossa puolen aikaa autolle päin. Joo. Tässä on mun näköinen enää mitään Ei tässä enää kanssa näkynyt. Pari kalaa kävi tossa ihan pienen ajan sisällä, niin lähimpänä noin viehettä, mitä tänä päivänä kertaakaan aikaisemmin, niin vähänhän toi jää nyt tietysti kaivelemaan, mutta
Se on semmoista, se. Monta sulla oli kiinni? 2 kalaa pääsi karkuun ja 1 sait ylös ja Joo. sitten on näkynyt useampia. Kyllä niitä on, mutta se kun vain ei ole ahtisuopea, niin se ei käy kiinni. Ja sille me ei kyllä maheta mitään. Mutta illalla mennään kokemaan madekoukut. Se on silleen, niin lähdetään syömään ja katsellaan sitten jostain ihan toiselta järveltä. Ei kun eihän me vielä lähetäkään, kun tässä vaiheessa pitää käydä tilaamassa toi kanava. Ja joo. Se täytyy muistaa jokaisen tehdä ja sitten vasta mennään kokemaan ne koukut. Niin laitahan se, niin sitten lähdetään. Niin käydään katsomassa, onko matikka ottanut kiinni. Vai ollaanko saatu vaikka hauki. Voihan siinä käydä niinkin. Ei se haittaa. No niin, miltä nyt tuntuu, Jalle? Sait kala? Kyllähän nyt kirjolohi tuntuu aina hyvä. Maistuu? Maistuu. Aikaisemmin ketutti, kun karkuutti sen yhden oman hölmöi, sen takia kaikuan tuli. Se on semmoista. Se on semmoista. Saamamiehet on erikseen. Nyt lähdetään pois. Se iso jalka on mennyt tästäkin. Se sama mikä oli mennyt tuolta toiselta puolelta. Tästä se on mennyt ylite. Mennään eri suuntaan. Ei vaan kohdata sitä. Eikä miehellä ole ollut taaskaan vepasto päällä. Kylmä auto. Yritit laittaa, mutta et laittanut.